olen tässä viime aikoina koittanut saada ihmisiä ajattelemaan itse. Se on todella tärkeä asia ja se on semmoinen taitolaji, joka on häviämässä. Tuossa oli äsken semmoinen mielenkiintoinen tutkimus, että kun usein sanotaan, että varsinkin nuorisolla on raikkaita, poikkeavia, ihan uusia ajatuksia ja ideoita, niin joku otti ja tutki, että onko näin. Totuus oli aika karmiva, että nuoriso ja lapset, ne toisti vain mekaanisesti sitä ideologiaa, mitä heille tuputetaan tuota median kautta. Eli puhutaan milloin mistäkin, milloin se on ilmastonmuutos, milloin joku muu asia. Ja se ajetaan niin kuin läpi, että Nigel Cameron, jonka muistat hyvin, tohtori Nigel Cameron, hän on lääketieteen etiikan spesialisti Skotlannista, nykyään työskentelee USA:ssa opettajana, niin Nigel oivalsi tämän asian, sanoi, että se, mistä maailma kulloinkin puhuu. Se on jännä, että nykyisen median aikana kaikkialla maailmassa, varsinkin läntisessä maailmassa, kaikki puhuu samasta asiasta aivan kuin kaiku toistetaan. Ja kysymys on siitä, että 50 johtavaa journalistia ympäri maailman määrää, mistä puhutaan. Tämä ei ole mikään salaliitto, se on vaan näin. Ja Nigel oli tutkinut näiden 50 johtavan lehtimiehen tai mediaihmisen taustaa. Ne on kaikki ateisteja, ne kaikki ajattelee tietyn kaavan mukaan. Ja ne kaikki pönkittää tätä ateisteja. Siellä ei ole yhtään ainoata kristittyä. Ja se on mua järkyttänyt, että ihmiset on nykyään ulkoistanut ajattelunsa medialle. Ja tämä on hyvin vaarallista, että ei pidä ulkoistaa ajatteluaan, ei myöskään tieteessä, koska tiedeyhteisön enemmistö on lähes poikkeuksetta ollut väärässä. Ja muutamat harvat toisin ajattelijat vie tiedettä eteenpäin. Nykyään sanotaan, että tämä on totta. No, totta toistaiseksi. Eli yleensä se ei ole koskaan totta, vaan tietysti tutkimus on hyvä. Lähestytään totuutta, mutta sinne ei koskaan päästä. Miksi totuuteen ei koskaan päästä? Se johtuu siitä yksinkertaisesta syystä, että totuus on persoona. Minä olen tie, totuus ja elämä, sanoi Jeesus. Jeesuksessa on kaikki tiedon ja viisauden aarteet. Siellä on se viisaus. Viisaus, jos sinulta puuttuu viisautta, niin ano sitä, sanoo Raamattu. Viisaus on jotakin aivan muuta kuin akateeminen yliopisto-opetus. En halveksi sitä ollenkaan. Mä olen itsekin akateemisesti koulutettu ja hyvä näin, koska mä voin toimia lääkärinä. Mutta viisaus on jotakin aivan muuta. Ja tämän takia jokainen ihminen koulutuksesta riippumatta voi olla viisas, jos sitä anoo ja pyytää Jumalalta. Raamattu sanoo, jos sitä puuttuu, pyydä sitä. Kannattaa lukea muun muassa sanalaskujen kirjaani. Ne on aivan loistavia neroleimauksia. Ystäväni kirurgi Mikko Tuuliranta sanoi, että opiskeluaikana niin hänellä oli tapana lukea sananlaskuja Raamattu, koska ne oli niin erinomaisia. Hän sai vaimonsakin sitä kautta, koska hänen tyttöystävänsä oli vierailulla Ranskassa ja tyttöystävä huomasi, että pöydällä oli avoin Raamattu ja sanalaskujen kirja, niin tyttöystävä ajatteli, että tuosta mä saan turvallisen miehen, että se johti myös avioliittoon. Että nämä on niin kuin isoja asioita. Eli ajattelua ei saa ulkoistaa muille, ajattele itse. Et voi rakentaa maailmaasi tämänhetkisen tieteellisen käsityksen varaan, koska se on ensi vuonna toinen ja tämän päivän sille nauretaan. Rakenna se viisauden varaan, eli Jeesuksen varaan, et pety. Ja muista, että toisin ajattelijat vievät tiedettä eteenpäin. Kaikki suuret tiedemiehet on ollut Raamattuun uskovia, Raamattuunsa vakavasti ottavia. Ja on ikään kuin saanut sen merkittävän havainnon, jota ei ole kumottu. Maxwell muun muassa, Faraday, Pasteur. Pasteur sanoi aikanaan, että hänen uskonsa on kuin britannialaisen uskovan maanviljelijän usko. Ja hän rukoilee ja pyytää Herralta, että se olisi yhtä hyvä kuin tämän maanviljelijän vaimon usko. Eli Pasteurkin, joka oli huipputiedemies, niin
osoitti muun muassa alkusynnyn mahdottomuuden. Pasteur osoitti tieteellisesti, että lämpimästä lätäköstä ei synny elämää, jos siihen iskee salama, niin kuin akatemia nykyään opettaa tällaista humpukia, mutta kaikki suuret merkittävät tiedemiehet on ollut Raamattunsa vakavasti ottavia. He on saanut sieltä sen viisauden. Ja on hyvä muistaa, että enemmistön mielipide ei ole tiedettä. Usein sanotaan, että tiedehän sanoo niitä ja suurin osa tiedemiehistä on tätä mieltä. Ei se mielipide ole mikään tieteen tutkimustulos. Enemmistön mielipide ei ole tiedettä. Se on hyvä muistaa. En halveksi tiedettä. Mä kannatan tieteellistä tutkimusta. Nytkin tämän koronaepidemian aikana niin on äärimmäisen tärkeää yrittää löytää joku lääke tai rokote. Ja se saadaan, jos Jumala suo, tieteellisen tutkimuksen kautta. Se on erittäin tärkeä asia. Tieteellinen tutkimus on tärkeää, mutta et sä voi rakentaa niin kuin totuutta sen varaan. Tiede on itse korjaavaa, se muuttuu koko ajan ja se kuuluu sen luonteeseen, mutta Jeesus ei ole itse korjaava eikä Jeesus muutu koko ajan, vaan hän on sama eilen, tänään ja huomenna. Jotakin pysyvää on. Media on siis se ensimmäinen valtiomahti, joka täällä määrää kaiken. Usein puhutaan, että meillä on lainsäätäjä, toimeenpanija, juridiikka. Ne on hyviä asioita ja se on se vallan kolmijako ja hyvä niin. Mutta todellinen valtiomahti on siis media, eli ateistit määräävät, mitä täällä puhutaan, tieten tai tietämättään. Ja he puolustavat sitä ateismia, makso mitä makso. Tämän takia on niin äärettömän tärkeää ajatella itse. Tänä päivänä sananvapautta, kristinuskoa ja tieteellistä tutkimusta rajoitetaan. Ja se on todella hämmästyttävää. Että eihän täällä saa enää esimerkiksi siteerata roomalaiskirjeen ensimmäistä lukua. Se johtaa poliisitutkintaan. Tämä on hyvin huolestuttava asia. Jos sä olet niin kuin Raamattuun uskova, otat Raamattuun vakavasti, sinua ruvetaan sensuroimaan. Ja tieteellistä tutkimusta saa tehdä vain tiettyyn suuntaan. Tämä on aika kova väite, mutta perustelen sen sillä, että tänä päivänä professorit hikihatussa kiertää maita ja mantuja etsimässä tutkimusrahaa. Jos he saa tutkimusrahaa, niin se, joka antaa rahaa, niin määrää ja ohjaa sitä, mitä pitää tutkia. Ja tänä päivänä me ollaan tilanteessa, missä väitöskirjoistakin, niin ei niitä kaikkia voida toistaa. Ne hyväksytään, mutta ei välttämättä se tulos ollutkaan juuri niin kuin mitä väitettiin. Ja tämä on hyvin huolestuttava, koska yliopistot saa rahaa, sen mukaan montako väitöstä tehty. Sen takia väitökset menee aina läpi. Mä tiedän Suomessa vain yhden väitöksen, joka ei mennyt läpi, mutta ei siitä sen enempää. Voi olla, että se oli poliittinen asia tai sitten ei, mutta yleensä sä et pääse edes tutkimaan aihetta, jota sä haluaisit. Mulla on yksi ystävä, jolla oli erittäin suuria vaikeuksia tutkia esimerkiksi tätä luomisasiaa ja vieläpä teologisessa tiedekunnassa. Lähes mahdotonta. Eli ei saada tutkia muuta kuin tiettyjä asioita. Toisiin asioihin ei saa koskea ja ne on suojattu ja niihin ei saa ikään kuin puuttua ollenkaan. Nykyään on ongelmana se, että arvovaltaiset väitteet lainausmerkeissä ovat tulleet laboratoriossa toistettavien todisteiden tilalle. Eli se pitää pystyä se väite toistamaan laboratoriossa monta kertaa ja tälleen vahvistamaan se, mutta sille ei näyttää olevan väliä. Arvovaltainen väite on tullut tärkeämmäs kuin laboratoriotutkimus, jos on mahdollisimman harmaa hapsinen ja viiksekäs ja vakuuttavan näköinen herrasmies, niin hänen arvovaltainen väitteensä niin kuin kumoaa laboratoriossa toistettavat todisteet. Ja tämä koskee erityisesti alkuperätiedettä. Alkuperätiedehän tarkoittaa sitä, että mietitään, että miksi me ollaan täällä, mistä kaikki on tullut ja mikä on elämän tarkoitus, niin ei se ole mitään tiedettä, se on filosofiaa. Onhan filosofiankin tiedettä, mutta se ei ole toistettavaa laboratoriossa. Se filosofian ennakkokäsitys määrää, miten sä sen tutkimusasetelman rakennat.
Tänä päivänä mä voisin sanoa, koska mä luen paljon tieteellistä tutkimusta aamusta iltaan, niin kuin oot kenties huomannut, niin totta kai mä haluan pysyä niin kartalla. Mä teen herrakäyttäjälääkäriä ohjelmaa ja olen erinäisissä säätiöissä ja muissa niin kuin myöntämässä tutkimusapurahaa. Niin tiedettä eniten jarruttavat tekijät tänä päivänä on tämä konsensus. Sä et saa poiketa siitä sopulilaumasta ja sut leimataan heti. Ja sitten tämä vertaisarviointi, se on tärkeä ja hyvä, mutta se ei saa mennä liiallisuuksiin. Tästä esimerkkinä, että jos Einstein olisi julkaissut suhteellisuusteoriansa aikana, jolloin on vertaisarviointi, niin ei sitä olisi julkaistu, kun se poikkeus ja se kumosi kaiken. Niin tämä on niinku se probleemi, että on hyvin vaikea tehdä mullistavaa tutkimusta myös. Tutkimuksessa pitää olla vapaat kädet. Jos sä haluat tutkia, että minkä takia darwinismi, uusi darwinismi ei toimi, niin sun pitää saada tutkia sitä. Etpä saa tänä päivänä. Ja taustalla vaikuttaa siis, niin kuin totesin, se tutkimusrahan saanti, rahoittaja määrää, mitä tutkitaan aika pitkälle. Ei kaikkea, mutta suuren osan. Ja sit se on se kateus ja oman maineen varjelu. Nämä vertaisarvioijat yleensä on hirveän mustasukkaisia niistä omista tuloksista, ja jos joku tutkii jotakin, joka kumoo ne, niin sitä varjellaan, sitä omaa mainetta. Ja ennen kaikkea varjellaan maailman käsitystä, joka on ateismi. Eli tässä kuvassa näkyy, kun tuommoisia lakkipäisiä tutkinnon suorittaneita istuu tyytyväisen näköisinä, ja kaikki laulaa samaa laulua, ja siellä niin kun on hyvin vaikea tehdä mitään mullistavaa. Ja samassa kuvassa hymyilee Albert Einstein, joka todennäköisesti olisi suurissa vaikeuksissa tänä päivänä, jos tulisi vastaava teoria. Ja niitä on tulossa. Niitä on tulossa varsinkin, kun alkuräjähdys on osoittautunut olevan heikossa hapessa, niin nykyään tutkitaan, että voi olla, että se on väärä. Ja siihen on esitettykin vaihtoehtoisia teorioita, mutta ne on työnnetty syrjään. Esimerkiksi ystäväni John Hartnett, joka on Adelaiden yliopiston apulaisprofessori, fysiikan tohtori, joka tekee tarkkoja atomikelloja, niin olen hänen kanssaan keskustellut. Hän on sanonut, että alkuräjähdysteoria on satua. Hän on siis fysiikan professori. Mutta vaihtoehtoisia teorioita ja malleja niin on hyvin vaikea julkaista. Ja niitä niin kuin halveksitaan semmoisia, jotka häiritsee tätä rauhaa. Eli tiedettä tyrannisoi tunnustuksellinen ateismi. Meillä on siis maailma, jossa väitetään, että aine ja energia selittävät aivan kaiken. Eli ei ole mitään muuta kuin ainetta ja energiaa, mitään Jumalaa ei ole. Ja ne pannaan selittämään kaikki. Tässä on surullinen tilanne heidän kannaltaan, että 95% aineesta ja energiasta on valitettavasti kateissa. Se on pimeätä ainetta ja pimeätä energiaa, niin sanotaan, että aine ja energia selittää kaiken. Valitettavasti meillä on vain 95% hukassa. Eli tämä osoittaa, miten naurettavaa, järjetöntä tämä ateismin silmitön puolustaminen on. Pitäisi sanoa suoraan, ei me tiedä ollenkaan, mistä on kysymys. No, meillä on suuria tiedemiehiä, niin kuin tämä kuvassa näkyvä herrasmies, joka väittää, että ihminen on nyhjäisty tyhjästä. No, ei se nyt kovin vakuuttavalta kuulosta, että ihminen on nyhjäisty tyhjästä. Mutta tämä on se niin kuin nykyaikainen julistus, että meitä uskovia, jotka otamme Raamatun vakavasti, meitä pidetään hölmöinä ja me kerrotaan satuja. Mutta päätä itse, onko se satu, jos sinulle sanotaan, että sinut on nyhjäisty tyhjästä, niin onko se sitten uskottavaa akateemista tiedettä? Sä voit itse valita, ja tässä tulee just näkyviin se, että ajattele itse. Ystäväni professori Siegfried Scherer, jonka tapasin vuonna 1994 ensimmäisen kerran, niin hän sanoi, että kun DDR:stä 30 vuotta sitten Berliinin muurin kaaduttua tuli professoreita Saksaan, niin eräs DDR:n aivopesty ateisti professori sanoi Schererille, joka uskoo luomiseen, niin sanoi hänelle näin, että herra professori Scherer, onhan uusi darwinismi totta, koska me olemme täällä. Se perustelu, että koska me olemme täällä, niin uusi darwinismi on totta. Se on tietysti surullista,
kuinka tuommoisissa totalitaarisissa järjestelmissä, niin kuin DDR:ssä oli, niin voidaan aivopestä ihmiset uskomaan mitä tahansa. Se on jopa vaarallista, kun ajattelee. Mä luin parikymmentä vuotta sitten semmoisen kirjan kuin The Nazi Doctors, natsitohtorit, niin siinä kerrottiin, kuinka kymmeniä lääkäreitä natsit sai lumottua toteuttamaan omia älyttömiä rotuoppejaan. Ne oli niin sanoin kuomattoman naurettavia niin kuin nykynäkökulmasta, että kun siellä tällaisia sinisilmäisiä ja vaaleatukkaisia ihmisiä pidettiin arjalaisena superrotuna ja sitten joitakin pidettiin niin kuin apinan ja ihmisen välimuotoja, en viitsi sanoa keitä, niin ne ei yhtään tajunnut, että semmoiset sinisilmäiset ja valkotukkaiset edustaa rappeutuvaa rotua, eli ne on paljon huonommat geenit, eli ei näistä ymmärretty niin kuin hölkäsen pölähtävää, ja se oli todella rasismin alku. Nyt kun paljon taistellaan tuota rasismia vastaan, niin ja patsaita heitetään mereen ja tauluja revitään seinältä ja niin poispäin, niin kuitenkin on yksi patsas, joka saa tuolla Lontoon luonnonhistoriallisen museon alttarilla 2000 kiloa painava marmoripatsas olla siellä niin kuin Jumala-alttarilla, Charles Darwin. Charles Darwinhan on rasismin isä ja rasismin käynnistäjä ja rasismin tieteellinen määrittelijä. Hän on kirjoittanut tästä kirjan, josta ei paljon puhuta, koska se on niin kiusallinen. Siellä luokiteltiin ala-arvoisiksi kaikki muut rodot, paitsi britit tietysti. Se olisi ensimmäinen patsas, joka pitäisi upottaa Thames-jokeen. Se on Darwinin patsas. Minä en kannata historian muuntelua ollenkaan. Musta kaikki patsaat olkoon siellä, missä ne on historian kerrostumia. Mutta se on koomista, että kaikki muut niin sanotut rasistit on heitetty järveen, paitsi Darwin, koska Darwin perusti ateismin. Darwin itse kirjeenvaihdossaan miettii, että olenko minä tappanut Jumalan. Eli tämä on niin kuin aika vakava paikka. No miten tämä tieteellinen huijaus sitten toteutetaan, niin siis puhutaan täyttä puuta heinää, niin se tapahtuu sillä lailla, kun ei ole mitään muuta sanottavaa, niin keksitään uusi uljas termi. Ja kun ei keksitä, miksi tämä maailma on olemassa, miksi se on syntynyt, niin on keksitty semmoinen sana kuin singulariteetti. Se päästää nämä ateistit pulasta. Se ei tarkoita yhtään mitään, mutta se on hienot kuulostava sana. Wikipedia määrittelee sen, että singulariteetti on transhumanistinen termi, joka viittaa äärimmäiseen taitekohtaan ihmisen kehityksessä. Ja mitä tuo tarkoittaa? Ei yhtään mitään. Se on, tuo lause on niin kuin täysin vailla mitään sisältöä, mutta se kuulostaa aika juhlalliselta. Eli uuden termin pitää kuulostaa käsittämättömän tieteelliseltä. Eli tähän tapaan. Singulariteetti on astrofysiikassa aika-avaruuden vääristymä, jossa jokin suuri on äärettömän suuri, joten se ei käyttäydy tunnettujen fysiikan lakien mukaan. Nykyisen fysiikan termeen singulariteettia ei voida kuvailla, koska ei tunneta luonnonlakeja, jotka pätevät, kun fyysisten suureiden arvot ovat äärettömän suuria. Koska luonnossa ei pitäisi esiintyä mitään ääretöntä, singulariteetit ovat käytännössä pikemminkin teoreettisia konstruktioita kuin todellisia luonnonilmiöitä. Myös maailmankaikkeus saattoi olla alkuräjähdyksen hetkellä singulariteetti. Singulariteettien olemassaolosta ei ole mitään varmaa todistetta. Ja niin poispäin. Täyttää hölynpölyä. Mutta tuolla niin kuin tällä huijataan ihmisiä. Täysin niin kuin nollan arvosta höpinää. Mutta mennään nyt vaihteeksi takaisin oikeaan tieteeseen. Siihen tieteeseen, mitä nämä tieteen suuret teki. Newton, Faraday, Maxwell ja niin poispäin. Ne oli niin kuin todellisia tiedemiehiä. No, onhan niitä luonnonlakeja. Raamattu kertoo, että Jumalan on niin kuin lakiensa mukaan hallitsee tätä maailmankaikkeutta, jopa avaruutta. Niin se oli muuten se inspiraatio Raamatusta, että minkä takia tiedettä yleensä lännessä ruvettiin tekemään. Eli uskon puhdistus käynnisti oikean tieteellisen tutkimuksen, mitä ei ole sitten muualla maailmassa tehty, koska Lutherin uskon puhdistus, siihen perustuu kaikki meidän hyvinvointi. Että onhan luonnossa lakeja tietysti.
No mikä on vahvin luonnonlaki? Se on lämpöoppi. Mm. Energiaa ei voida luoda eikä hävittää. Sitä voi ainoastaan muuttaa muodosta toiseen. Mutta maailmankaikkeus on matkalla lämpökuolemaan. Eli se on joskus ladattu täyteen käyttökelpoista energiaa, joka kuluu pois. Kohta me ollaan lämpökuolemassa, jolloin kaikkea valitsee sama lämpötila. Silloin ei voi tapahtua mitään. Eli senhän näkee tuosta maailmankaikkeudesta, että ei se ollut mikään iso paukku, vaan se paukku tapahtuu vasta siinä lopussa, että se meni niin kuin väärinpäin. Tässä näkyy atomivoimalla, siellä sähköenergiaa tuotetaan atomista, että energiaa voidaan muuttaa muodosta toiseen, mutta sitä ei voi luoda eikä sitä voi hävittää. Tämä kaikista vahvin luonnollakin se kumoo alkuräjähdyksen heti kättelyssä. Näin se menee. Täällä epäjärjestys lisääntyy. Sehän näkyy tässä kuvassa, tuossa lasten huone, joka on täydessä sekamelskassa, että epäjärjestyksen lisääntyminen on toinen kumoamaton luonnonlaki. Maailmassa on yhä jäljellä paljon järjestystä, joten on ilmeistä, että se on laitettu alussa järjestykseen, jotta epäjärjestyksen lisääntyminen voisi käynnistyä. Tuosta lastenhuoneen sotkusta näkee suurin piirtein, että miten kauan on kulunut siitä, milloin äiti kävi siellä viimeksi. Et se niin kuin meidän kohtalomme, että kaikki rappeutuu. Mekin rappeudutaan, mutta ei se mitään. Jokainen rappion päivä, ollaan lähempänä Herraa ja taivaan valtakuntaa, niin ei tässä mitään hätää ole. Se vaan muistuttaa siitä, mihin me ollaan menossa, jos Herra sua. Eli semmoiset väitteet, että auringonpaiste tai salama niin saisi elämää syntymään lämpimässä lätäkössä, niin ne on täyttä humpuukin. Se on kylmäveristä valehtelua, koska et sä voi ohittaa lämpöopin toista pääsääntöä sitä, että kaikki järjestelmät menee romuksi. No evoluution kannattajat väittää epätoivoisesti, että jos järjestelmään tuodaan ulkopuolista energiaa, kuten auringonvaloa, niin mahdoton muuttuisi mahdolliseksi. Tämä on tämmöistä näennäistiedettä. Eli miksi se on näennäistiedettä? Niin, koska solun syntyminen, jos me haluttaisiin solu, niin se edellyttäisi koneistoa ja toimivaa suojamembraania, eli toimivaa solukalvoa, jotka muuttaa järjestelmään tulevan energian käyttökelpoiseksi. Tästä mä oon puhunut kirjassani The Image of God. Täällä on sivulla 78 kuva tällaisista koneista, jotka on siinä soluseinämässä, niin, jotka muuttaa sitä järjestelmään tulevaa energiaa käyttökelpoiseksi. Ei se ole niin kuin päivälehdissä lukee kerran kuussa, että jossakin lätäkössä syntyi jotakin rasvapalloja ja sinne meni sisään joitakin molekyylejä ja siitä se elämä lähti, niin ei se rasvapallo, ei se sisällä tuommoisia koneita. Se pitää olla koneita se solukalvo täynnä. Että ei sitä energiaa voida sinne heittää niin kuin että se jotain tekisi. Että tämän vuoksi bensiinikin pannaan auton tankkiin eikä tavaraluukkuun, niin jonne sitten heitettäisiin palava tulitikku. Että ei se silleen toimi niin kuin tässä kuvassa auto palaa. Ei tuo energia vie tuota autoa eteenpäin, vaan se tuhoaa sen. Sitä paitsi monisoluiset, niin kuin sinä ja minä, niin meidät on ohjelmoitu matkalle sukupuuttoon. Mm. Ajattelin, että aina kun lapsi syntyy, niin siinä on 100-300 virhettä. Pojasta ei siis polvi parane. Mm. Tällä hetkellä tiedetään viimeisin lukuun, että ihmiskuntaa vaivaa 1 100 000 semmoista periytyvää vaurioa, joista ei päästä eroon. Mm. Siitä voi laskea ensinnäkin, että ihminen on ollut täällä noin 6000 vuotta, koska alkuperäinen tuote oli virheetön. Sitten rupesi tulemaan näitä virheitä, 100-300 per sukupolvi. Ja kohta ollaan sukupuutossa. Michael Lynch, tutkija, on sanonut, että ihmisellä on jäljellä ehkä 6 sukupolvia, sitten ihminen hävii. Ei tämä ole mikään yllätys, koska lajeja kuolee koko ajan sukupuuttoon, johtuen siitä, että ne on ohjelmoitu elämään tuommoiset 10 000–100 000 vuotta. Mm-hmm. Että tämä on kovaa tiedettä. Mm-hmm. Kova tiede osoittaa, että semmoiset uusdarwinistien väitteet, että täällä on oltu niin kuin 300 000 vuotta, no hölynpöly. Mm-hmm. Siinä ajassa olisi 10 kertoja kuoltu sukupuuttoon ihan genetiikan takia. Mm-hmm. Tämä on niin kuin, ei tiedä itkisikö vai kun nauraisi välillä. Että tätä ei niin kuin, ehkä ei haluta ymmärtää. Mm-hmm. Eli tässä kuvassa aurinko paistaa tuohon lautapinoon, niin syntyisikö siitä tuommoinen mökki itsestään? Ei tietenkään, vaan siihen tarvitaan kaikkia noita koneita, joita tuossa alhaalla on.
ja työtä, joka on suunnattu ja ohjelmoitu noilla koneilla. Ihan samalla tavalla kuin siinä solukalvossa pitää olla nuo koneet, jotta se toimisi. Otat siitä solukalvosta yhden koneen pois, välitön kuolema. Gepardi on sukupuuton partaalla, koska se on erikoistunut juoksemaan, siltä on muut geenit hävinnyt matkan varrella, se kuolee kohta sukupuuttoon. Et eihän täällä kaikki lajit kuolee sukupuuttoon, siis monisoluiset. Tämä on niinku selvä homma, tämä on tiedettä. Se on epätiedettä, näennäistiedettä, valetiedettä väittää, että täällä ihminen olisi ollut 300 000 vuotta. Ei onnistu. Se on epätieteellinen väite. No, evoluutionistit protestoivat ja väittävät, että kaikkialla tapahtuu muutosta. Kyllä sitä tapahtuu, se on rappeutumista. Se muutoksen suunta on niin kuin hyödynnettävissä oleva energia loppuu, kaikki järjestys katoaa, biomolekyylit hajoavat ja monisoluinen suvullisesti lisääntyvä elämä ajautuu sukupuuttoon sukupolvesta toiseen kertyvien piilevien mutaatioiden takia. Näin käy, koska väistämätöntä sukupuuttoon ajatumista ei luonnonvalinta pysty estämään, kun se ei poista piileviä mutaatioita. Mulla on tästä asiasta paljon lisätietoa tässä kirjassa 6 päivää jakaa kristityt. Tässä selitetään, että minkä takia tämä nykyinen maailmankäsitys on täysin väärä ja ennen kaikkea se on täysin epätieteellinen. Ja on täysin tieteellistä uskoa Raamatun mukaisesti. Tämä on niin kuin oleellista. Ja sitten aina sanotaan, että luonnonvalinta pelastaa. Kutsutaan luonnonvalintaa apuun, niin... mutta onko se kehäpäätelmä? Mitä se tarkoittaa? Luonnonvalinta väittää, että eloon jäävät ne, jotka selviytyvät hengissä, eli jäävät eloon. Eihän tuossa ole mitään järkeä. Sitä paitsi, miten sä määrittelet sen, kuka jää eloon? Miten sä määrittelet sen kelpoisimman? Oliko se eloon jääminen vaan hyvää tuuria? Tämä ei niin kuin... tämä ei toimi. Ei kukaan osaa selittää sitä, mitä siinä oikeastaan tapahtuu. Mitä valitaan? Mä haluaisin tietää sen. No, muunteluhan tapahtuu kaikkialla, niin kuin nämä kanat tässä. Niin kanalintujen lahko. Jumala loi ensin peruskanan ja peruskukon tietyn lajityypin, joka sitten muuntelee tietyissä rajoissa. Se on niin kuin kukko ja kana, sitten siinä on iso ympyrä ja siinä lajiudutaan sen ympyrän sisällä, mutta siitä ei mennä ulos. Ne on kanalintuja. Ja kanalinnut on lajiutunut riikinkukoiksi, fasaaneiksi, kalkkunoiksi, metsoiksi. Nämä kaikki pystyy mutkan kautta tai suoraan lajiutumaan keskenään. Ne on sitä Jumalan luomaa lajityyppi. Jumala oli silleen viisas, että Jumalahan tiesi, että kun ihminen lankee syntiin, niin pistetään jokaista lajityyppiä, kukko ja kana tai uros ja naaras, Noan arkkiin ja ne mahtuivat sinne ihan hyvin ja sitten kun ne tuli sieltä ulos, ne lajiutui niin kuin näiksi. Tää on niin kuin, tässäkin me nähdään, että miten viisas Jumala on. Ja tämmöistä lajiutumista niin sitten käytetään uusdarwinismin todisteena, mutta ei se todista yhtään mitään muuta kuin, että Jumala on erossa laittanut kukkoon ja kanaan, alkukukkoon ja alkukanaan, fasanit ja riikinkukot ja kalkkunat ja metsot valmiiksi. Sieltä niitä poimitaan sitten. Eli eliömaailma rappeutuu. Tuo auto ei ole mun auto, niin se on tämmöinen ruostunut auto. Että ei täällä mikään niin kuin paremmaksi tule. Tämä on väistämätön tosiasia. Jatketaan tätä mielenkiintoista asiaa seuraavassa jaksossa. Näin tehdään.